Terve! Nyt tuli tämmönen ihan mullistava juttu vastaan. Olen siis tekemässä aamiaista ja on tämmönen kurkkupurkki, tämmönen Felixin purkki. Ja ehdin sen jo valitettavasti niin kuin avata, mutta tässä on tämmönen joku hieno uusi systeemi, miten niin kuin siis kurkkupurkki aukeaa. Helppo avata. Niin tää lähti niin kuin siis suurin piirtein niin helposti kuin tää lähtee nytkin tästä. Tää kansi on tämmönen niin kuin... Tässä on joku hieno patentti. Väänkö näppärä. Ei tarvitse vääntää enää veitsen kanssa, ei tarvitse tapella tai huljutella kuuman veden alla. Tää vaan lähtee niinku auki. Aivan mahtava ja kurkut... Hyviä kurkkuja, todella loistava. Ostakaa! Felix, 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 Felix. Herkkuja ruokapöytään. Aina maistuu Felix, todella hyvä. Nam.